Tadaa! Moi Kassu! Moi! Miten menee? Hyvin. Eli moikka vaan kaikille, meitsi on Robbeboy ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Meillä on täällä tänään Kassu, yllätys yllätys. Joo, mä en tiedä mitä se tekee. Me syödään tänään jotain vähän epänormaalimpaa. Tai siis karkki se on sekin, mut niinku se on vähän isompi karkki. Katsotaan, minkä verran me jaksetään syödä sitä. Nimittäin meillä on täällä tänään maailman... No niin, just niin. Meillä on täällä tänään maailman isoin... Nallekarkki! Nallekarkki! Maailman isoin nallekarkki! Semmoisesta nettisivulta, semmoisesta kuin VAT19. Tuuppa kokeilemaan, minkä verran tää... Magnus, mitä sä teet? Magnus! Haluatko testaa? Eikö se oo outo? Mä jaksan pitää sitä yhdellä. Noniin, ootko valmis? Ai, haluat pitää yhdellä kädellä? Joo. Noniin, ota kiin. Eikö se paina aika paljon? Joo. Kokeile pitää yhdellä kädellä, vaan yhdellä. Jaksaako? Jaksaa. Käsin sattui aika paljon. On niin painava. Eli jotta me tiedetään, minkä verran tää painaa, me aiotaan punnita tää möhkäle. Oota, se saa siis pystyssä tohon. Näin. Se painaa 2300 grammaa, eli 2,3 kiloa. Ei ihme, että se on vähän painava olone. Siitä näin tolleen. Se oli munkin mielestä painava, kun mä pidin sitä mun kahdella kädellä. Arvaa, mitä muuta Roni on tilannut. Roni on tilannut meille pizzaa! Pizzaa! Joo, mutta katoppa. Se on ihan aito pizza. Karkkipizza! Yeah! Kokeile. Ei ole yhtään painava. No ei, se on niin painava. Mä jaksaisin pitää sitä niin kauan, että mä olisin jo Taimaassa asti. Saimaassa! Ja nyt mä jätän punnita tämä. Se painaa noin 0,5 kiloa. Puoli kiloa ei yhtään siis. Se on aika paljon. Ootsä kassu ikinä syönyt noin isoa karkkia? En. Mahtuisko toi jättiläisen suuhun edes? Joo, kokonaan. Kerrallaan. Niin, no jättiläinen voisi syödä se kerralla. Haista sinne. Se tuoksuu kirsikalle. Oikohan tota olis kiva syödä? Mitä? Jätti iso. Semmonen. Oi. Otetaan se itse näin. Ota, se kattaa tänne kattoon. Niinpä kattoon. Aika paha haju oli. Haiseeko se pahalle sun mielestä? Joo. Se tuoksuu vaan tosi hyvälle. No niin. Hei! Minä olen herra nallekarhu. Minä tulen ja syön sinut. No mepä syödään sun nenä. Mepä syödään sun nenä. Mistä sä haluat aloittaa? Leikataan me tästä semmonen palane. Kummallekin. Korva. Mä haluun korvaan. Sä saat korva. Me otetaan sun korvaa ylläti. Irtoa jo. Niin, sehän on nää tahmeeta. Siinä. Tahmeet. Vitsi mikä jötikkä. Hyvä. Onko hyvä? Osta säkin. Vitsi, tätä on hauska purra. Eikö se ookin hyvä? Oo. Koska tää on niin pehmeä, niin tätä on helppo purra. Niin joo. No milloin mä maistetaan pizzaa? Sit kun me ollaan syöty tää. Ei tolla vii syödä ihan kokonaan tätä nallia. Meinaat sä, että me ei pystytä syödä sitä ihan kokonaan? Joo, ihan pystytä. Onko se muka niin iso? Joo. Hyvä, että sä saat jostain palasen syötyä. Toihan riittäis aika monelle ihmiselle. Niin riittäis ottaa. Otetaanko suu irti? Nenä. Sä syöt sen nenän, joko? Tilataanko ensi kerran maailman isoimmat aivot? Karkkiaivot. Tai karkkimato. Maailman isoin karkkimato, oisko? Eikö, pisin karkkimato. Niin, pisin karkkimato. Tilataanko ensi kerran semmonen? Joo, pisin tarkoittaa sitä, että pitkä. Niin. Maailman ison luuranko karkki. Nyt tässä näyttää aika hassulta, kun siltä on illannut kaikki molemmat korvat. Dumm. Jaksatko sä syödä toista palaa vielä? Haluatko toista palaa? Et jaksa enää syödä toista palaa? Jaksat sä oikeesti? No en mäkään, ja haluatko sä sit syödä pizzaa? No sitä jaksaa, joo. Tän näköinen. Olipa hyvää. Eikö se jäänytkin sinne kiva maku sinne sun suuhun? Jäi. Sä oot ihan oikein. Sinne jää semmonen hassu maku. Onkohan tonne ne punaiset mansikkakarkit? No ei kai niin onkohan ne samanmakuisia kuin tämä? En tiedä. Tuo oli kirsikka. Nää voi olla mansikkaa. Pizzeria Marionnu, niin ansa aika hyvä peitto.
Oota, Ronny leikkaa omalla lautasellaan tästä sulle slicein. Hei, toi on saman kokoinen kuin toi lautan. Niin joo, se on täsmälleen saman kokoinen. Joten siis toi jaksaisi syödä yhdellä päivällä. Hei, otaks sä siitä näin semmosen palan niinku oikeissakin pizzoissa? Joo. Mitä veikkaat, onks tää parempaa kuin aito pizza? En tiedä. Hyvä. Onks siinä niinku eri makuja? On eri makuja. Tästä maistuu kuin epäterveellinen tää on. Tässä ei oo mitään järkeä. Tulepa siitä nyt senkin mansikka. Mansikkaa! Jaksaaks näitä syödä loppuun? Ei. Mäkään jaksa tätä loppuun. Mähän nyt täytyy aika vähän. Mahtuu vielä. Ei tässä tuu. Mitä mä teen näille lopuille? Mennään kadulle kysymään ihmisiltä, jos ne haluaa ottaa. Siinä on napa. Eihän napan kuulu olla noin alhaalla. En tiedä. Toi napahan on jo melkein pippelissä asti, että mennään alleen pippelissä. Tuo on mandariinin. Tuo on mandariinin, hei. Tuo on mandariinin. Tuo on vähän niin kuin mandariinin. Mandariinissa on tätä väliä. Kuori. Niin. Mitä jos on mandariinipizza? Hei, onko tämä mandariini? Ollaanko me valmiita? Me saatiin syötyä sen alle karkkiin. Joo. Se mitä mä tein näille lopuille. Ja no. Oot sä ihan tosissas. Mitä sä teet? Siinäpä on iso menkele. Pizza. Pizza. Joo, hyvä. Hyvä pizza. Kiitti. Tällainen video tällä kertaa on vähän lyhyempi kuin normaalisti. Lyhempi, mut ytimekkäämpi. Mut jos te haluatte lisää videoita Kassun, eli 4-vuotiaan kanssa, niin muistakaa jättää tykkäys tälle videolle. Jos me saadaan 6000 tykkäystä, niin me maistellaan vielä toisenkin kerran jotain todella isoa karkkia. Muistakaa tykätä videosta, tilata kanava, jättää kommentti ja niin edelleen. Hei, mä nähdään sydon parissa. Moikka! Moikka!